Välillä sitä kyllä tulee ihmeteltyä, että kuinka paljon näitä vehkeitä on oikeasti täällä varaston perukoilla levällään. Eli tässä on Suzuki TS eli Tessu. Kertokaa, muistatteko tämän mopon? Oho, onko siellä virta? Ei mikään virta ollut, kun bensaana jäänyt päälle. Täytyisikö kokeilla, että lähteekö Tessu käyntiin? Kokeillaan. Eli virra päälle. Onko siellä vielä akku jäljellä? Ei se tule ainakaan valoa tonne. Tässä akku repii varmaan irti, alkaa olla sen verran kylmä. Tosiaankin otin siitä joskus varmaan kesällä tyyliin takavanteen pois paikaltaan, kun piti sinne sisärengas vaihtaa. Ne ei ole oikein kestänyt tässä mopossa, mutta näin mä en ole vieläkään saanut sitä korjattua. Eli vähän huono homma, mutta kokeillaan lähteekö Tessu tulille. Siis ekalla, ja tää on oikeesti niinku aivan jääkylmä kone. Mä en ymmärrä ikinä, että miten Tessu lähtee näin hyvin käyntiin. Siis tässä Tessussa on niinku ollut kaaserin säädöt aivan mielettömän tarkat kyllä, eli siis ihan vakio 50cc-hän tää on, mutta siis jotenkin tää lähtee niinku aina laakista käyntiin, ihan sama mikä keli on. Mä muistan, kun mä tein joskus kylmäkäynnistysvideo tästä, niin oikein epäiltiin, että oliko kone oikeasti kylmä, kun lähti niin hienosti käyntiin, mutta ensimmäisellä ja aivan kylmä kone, siis pystyykö täältä vielä pitämään kiinni? On ihan kylmä vielä, et en oo etukäteen lämmittänyt. Et aika yllättävän helposti se kyllä lähtee. Mulla on tosiaan se takavanne tuolla pannuhuoneen yläkerrassa ja siellä taitaa jopa olla siellä se uusi rengaskin tai sisärengas. Se pitäisi vaan asentaa paikalla ja testata, että se ei sitten vaan vuoda ja sen jälkeen voisikin laittaa se Tessuun paikalleen. Meinaan siis, kyllä mä yritän jokaisesta menopelistä kerran vuodessa tähän videoon, mutta Tessusta ei ole tullut ajovideo tänä vuonna tehtyä. Taitaa olla mopo vähän tukossa, mitä luulette. Semmosta. Eli ei oo kyllä Tessusta tullut hetkeen videoon, mutta ehkä joku päivä. Mä luulen, että mä voisin sit tänään ehkä repästä tuon akun tuolta irti, että se vaan ei palellu, koska se on aika ikävä juttu, jos siitä akkukin nyt hajoos. Eli rengaskin pitäisi vielä pistää, kun se puuttuu, mutta jos akku hajoos, niin osa se ikävää. Siinä saattaa muuten seuraava video aihe näkyykin jo ovelasti taustalla, hehe, helppo kuvata kerralla useampi. Mutta mä luulen, että mun täytyy ruuvata akku irti tuolta Tessusta, koska muuten käy hassusti. Eli jos akku menee tyhjäksi, niin on se ikävää. Täytyy nostaa se sisälle lämpöseen. Mä en tiedä, mitä te kuulitte mun puheesta äsken, kun mopo piti aikamoista pärinää, mutta kai siinä jotain sai vielä selvää. Ja katsotaan, aukeeko tää tätä tankin, mikä? Katsotaan, aukeeko penkin lukkoa, ja taisi se itse asiassa aueta. Se on hienoa, kun on ihan vakioavaimet ja lukot ja kaikki. Ja ei ole vielä pahasti ratkennut toi penkki, koska yleensä se menee aika nopeasti. Ja nyt pitäis katsoa, että mistä tää on kiinni tää kate. Se on varmaan tuolta edestä jostain ja sit sieltä saisi sen akun irti. Muistaakseni sen saa täältä jostain suht helposti pois paikaltaan, vai oliks tässä mitään? Tuolla on nämä yksi pultti, se pitää ottaa irti ja sen jälkeen pääseekin akun kimppuun. Mutta sen mä muistan tästä Tessusta vaan, että tämän kanssa oli kyllä hieno tehdä pientä remonttia, laittaa akkuun paikalle ja tuommoista, koska siis 20 vuotta vanha mopo ajettu, mitä siellä lukee, 13 700, mutta tää on aika lailla koskematon, eli alkuperäisessä kunnossa, niin sen takia mä en ole alkanut tätä tuunaileen, enkä aio tuunatakaan, eli vähän on ottanut katteet osumaan, mutta se kuuluu asiaan. Mä otan tuossa pari työkalua ja katsotaan sitten, että miten se akku lähtee sieltä paikaltaan. Taisin juuri todeta jotain mopoa alkuperäisyydestä, mutta toi todennäköisesti ei ollut alkuperäinen pultti, minkä ruuvasin sieltä äsken paikaltaan. Katsotaan, lähteekö tästä tuo joku klipsu vaan edessä ja näin ikään. Ja arvatkaas muuten mitä, tässä vieressä kun on tää manki, siitä tulee ihan oma videonsa varmasti, mutta tää on muistaakseni se mankin vakioakku. Eli ei se kauaksi sitten lopulta päätynytkään, mutta kun mankissa sitä akkua ei tarvinnut, niin sen takia se piti tähän pölliä silloin joskus. Katsotaan saisiko ton näppärästä tuolta irti ton kouku. Vai lähtee se varmaan sitä ihan käsinkin sitten. Näin. Tää akku on tässä nyt ollut kyllä aika pitkään kiinni, ja mun mielestä tää on ollut Kiinamankin vakioakku, mutta voin toki olla väärässäkin. Molemmat navat vaan sieltä sitten seuraavaksi irti, ensin varmaan miinus ja sitten plussa, ja täytyy laittaa noi mutteri ja pultit talteen, ne voi laittaa tohon omalle paikalleen vaikka, niin ei pääse sitten hukkumaan. Ja no, nyt on vähän hankala, olisi pitänyt ottaa kameratelleen mukaan, mutta jälleen kerran unohin sen. Sieltä lähti näppärästi molemmat navat irti, ei ollut kovin löysällä, ja laitoin sitten ne
mutterit ja pultit tollain paikalleen. Aurinko muuten aika häiritsevästi häikäisee tähän, mutta siellä nyt tosiaan olisi pitää viedä akku seuraavaksi laturiin. Mä otin siitä talteen tosiaan sen kuminauhaklipsu ja laitoin sen tonne ja katsotaan ne johdot vaan johonkin tähän ja ei ne sitota yhteen, että toinen on niin paljon lyhyempi. Katsotaan, että ne olisi vaan siellä katteen sisällä piilossa sitten. Ja kate vaan paikalleen. Laitetaan se tuot takaa ehkä ensin. Ja sitten vaan edestä klipsu kohilleen ja katsotaan saisiko tuon tuonne sisälle. No ehkä se täytyy johonkin pistää nippusiteellä ja sitten vaan täältä pultti paikalleen. Ei ole tosiaankaan alkuperäinen, niin kuin näkyy, on aika mielenkiintoinen, mutta hei, ei ole patentti, jos se toimii, muistakaa se. Onko se toisaalta patentti, jos se ei toimi, koska eihän silloin siitä olisi mitään hyötyä. Ja seuraavaksi pistetään tänne vaan tää istuin paikalleen, katsotaan mitä se istuu siihen, hehe, täysittekö. Ja siellä se nyt kuulkaas olisi. Seuraavaksi vaan työkalut mukaan ja täytyy lähteä käymään tuossa sisällä ja laitetaan akku laturiin ja juu, ei kai siinä. Tessu jääköön tänne, täytyy vaan laittaa sen vanne paikalleen. Katsotaan, jos saan sen nyt tämän kuukauden aikana kiinni sinne. No, en uskalla luvata mitään, viedä akkulaturiin. Pitkästä aikaa kuvaltaisiin video täältä pannuhuoneen yläkerrasta. Kyllä tännekin asettuu aika paljon muistoja. Täällä on tullut aika paljon mopoja rassittua, vaikka ahdastahan täälläkin on, mutta ei voi mitään. Tässä on tosiaan meillä se akku ja seuraavaksi täytyisi mitata nyt se jännite. Eli mulla on tämmönen yleismittari, mulla on sieltä toi volttialue, täällä lukee DC, eli tasajännite, ja nyt mä laitan varovasti jonnekin nää kosketin pinnat. Mites mä saisin sen sillain, että katsotaan mitä se näyttää. Eikä, kattokaa. Akku näyttää jännitteeksi 6.72, ja käytännössä jos se laskee alle 11 tai jos se laskee alle 10, niin silloin se akku on kuulkaas niin kuin romukunnossa. Voi vitsi, se olisikin pitänyt ottaa sieltä viikkoa aikaisemmin, tuossa oli yöpakkasia jonkin aikaa sitten, niin se on varmaan kuulkaas siinä sitten hajonnut. Mä käytin mopoa joku 3 viikkoa sitten, mutta ei se riittänyt se, että silloin vaan tosen kunnolla lämmetä ja käydä, niin ei ole latautunut akku tarpeeksi. Eli nyt kun on molemmat kädet käytössä, niin katsotaan mitä se näyttää. 6.70 volttia, voihan sen toki lataukseen laittaa, mutta vähän epäilee, että mitään tapahtuu. Tässä on tämmönen laturi, mitä mä yleensä käytän, täällä on aika monta asetusta, niin mä laitan sen ensin tähän moottoripyöräasetukselle ja katsotaan sitten, että laitetaan tuolta varmaan noin kaikki päälle, koska yritetään nyt vielä elvyttää se akku, mutta tää on tämmönen parinkympin halppis tarvikeakku, niin näitä kuluu kyllä aika paljon, koska vähänkin tulee pakkasta, niin se menee sitten oikeastaan siinä. Että nää pitäisi muistaa heti ottaa sisälle, kun lämpötila laskee alle 5 asteen, että muuten käy hassusti. No nyt on kuulkaas akku kuitenkin laturissa, katsotaan mitä käy, mutta vähän pahoin pelkään, että se on jo hajalla, että jännite on laskenut niin alas, että todennäköisesti akku on kuollut. Nytkin sääntönä voi pitää, että jos se alle 11 voltin on, niin silloin kannattaa laittaa se heti laturia, ja jos se on alle 10 voltin, niin silloin se käytännössä akku on kuollut. Poikkeuksiakin toki on, mutta voi olla, että se ottaa latausta vastaan, mutta heti kun sitä aletaan niin kuluttamaan, niin voi olla, että se kyykkää heti. Mutta täytyy antaa sen latautua ja katsotaan vielä, että onko se mennyttä kalu vai mitä tehdään. Mutta tosiaan parinkympi halppisakku todennäköisesti kyseessä, niin ei korkeata tipu. Tää oli kuulkaas pitkästä aikaa vähän tämmönen pidempi video Tessusta. Pidempi ja pidempi ei päästy edes ajamaan, mutta kuitenkin vähän nyt tämmöstä pientä remonttia. Eli muistakaa ottaa ne akut sisälle, että ne ei sitten vaan kohmetu tuolla pakkasessa pihalla. Ja videon loppuun voinkin näyttää, että tossa on tosiaan toi Tessun takavanne. Sinne täytyisi vaan uusi sisärengas lyödä paikalleen. Eli se on sieltä puhki. Täytyisi vasta asennusvaiheessa varoa, että se uusi ei hajoa, mutta siinä on ollut vähän ongelmia, mutta kyllä se siitä. Eli toi Tessun vanne pitäisi pistää paikalleen ja sitten varmaan uutta akkua kehiin, jos se ei siis toimi ilman akkua. Kyllä se varmaan toimisi. Niin ehkä sitten voisi käydä ajamassa. Mitä olette mieltä? Haluatteko nähdä Tessulla ajovideo? No, tämä video oli tässä. Jos on kystävää kommentoitavaa, alakerrasta löytyy kommenttiosio. Video-opetus oli, että muistakaa laittaa akut tarpeeksi ajoissa laturiin ja lämpimään, niin ne ei vaan sitten mene hajalle. Kiitti, hei!